Rolling. The Rolling Thunder. The Rolling Thunder. 아? 빨리 마셔. 어찌 봐요? 네. 아이고. 나한테 쓰자. 액션 봐. 그거 보았고. 맨 액션 봐. 지금 뭐라 봐 했다, 진짜. 그거 다 봤을래? 그거 봐, 다 냈다. 이거 슬로프. 필립. 미치 쿨벳 쿨벳 어디서 생각해 봐 Kuvan. Mä kuvan. Ja tää kuva. Ja hyvä jo. Ja se on sama nopeampi, sama nopeampi. Oh, slick, karme. Kaikki tänään sun silmistä. Mennään, eli mennään näin. Se saa taas suuri. Se, että mä vasemmalla saan sen. Sä oot oikein, Niin. Tää on tän näin, joo. Hä? Stepin. Mä oon sun oikein. Hä? Mitäs mennä? Joo, siis sit kun mä oon tuolla, niin sä oot mun oikein. Jos mä mennään tälleen, niin sit kun sä oot setterin, mä oikein. Okei. Tuo vyöllä yli. Yes! Okei. Ei, no. Hei, hetkone! Hyvä serve! Don't mind! Ei mitään. Ottakaa. Yli vaan. Ei. Yli vaan, se on sun! Ai.
Ei, koko totuus kameralla. Oh my god! Fit, sorry. Yes! Kuvaamme kuvaa. Ah, niin. Ei mitään. Ei mitään, ei mitään! Fejo Filas, joo. Nyt tulee hyvä. Jensson, toivon, että varo niin hyvä tässä. Näytti niin hyvä. Oli se. Lähä, lähä. Kahdeksan seitsemän. Hyvä. Yhdeksän seitsemän. Hyvä receive. Tulee kamerapaineet. Mun on... Nice. Yes. Blokki, blokki! Ei mitään, ei mitään. The mind! Yes on! Hyvä! Yes! Kierta. Vöön tulee tälle vastaan. 13.9. Nyt tulee. Takspäin. Oi saatana! Ai! Ai, vittu! Vittu! Thank you.
Kertaa. Ei se mitään. Flexala. Mikä vittu toi oli? Yes! Ota mun! Aaaaah! Yes! Hyvä Vivian! Oh, sori! Sori! Okei, okay, nice. Sormi punnerasi. Out. Saatana. 20, 16. Se voisi mennä kanssa ulos. Onks se? On. Nyt tulee Atsumu. Yes. Paljon? 20. Meille. Shit. Blokki! Thank you.
Sori! Vittu! Käsillä! Come back! Come back! Eli mä kuvaan. Yes! Hyvä, Edwin. Edwin, the float! Back attack! Blocki! Ei vittu! Your second. Hyvä! Come back. Onneksi. Ei tarvitse tehdä mitään. Okei. Okay.